tuu seuraa meidän perheen 8 päivän roadtrippiä. Moi kaikki, me ollaan siis vielä kotona täällä Helsingissä. Ja kello on siis 13.49. Ja mä en ole ihan varma monelta meidän laiva lähtee. Mut me mennään siis autolla, koska me mennään roadtripille. Mä oon niin siis innoissaan ja mä oon niin enemmän innoissaan vielä siitä, että mä voin ottaa teidät mukaan. Joten joo. Mut nyt siis mulla on vielä aika paljon mun kamaa tuolla lattialla, joten mä haluan nopeaa pakkaa mun kamat loppuun. Ja sitten mä katson paljonko mulla on aikaa ja katson mitä mä kerkeen tehdä vielä. Niin oli, mä sain sydänkohtauksen. Onko se sydänkohtauksen, kun me sain? Let's go, baby boo! We're in the center of Helsinki. Me nyt päästiin tänne vitsin laivaan tällä autolla. Täällä on aikamoinen sekamelska. Joo, täällä on aikamoinen sekamelska. Joo. Mut nyt me vaan niinku lähdetään meidän hytteihin ja tälleen. Mä ollaan nyt täällä laivalla ja mä sain vihdoin avattua tän mun sängyn, tai siis mä en avannut sitä. Ei se mitään, mut nyt... Niin, siis me mennään 7:30 aikaiseen buffettiin, kello on 18. 15 yli 6. Joo, ei tässä mitään. Nyt mä katon vaan YouTubea. Me lähdetään nyt buffettiin, kello on siis 22 yli. Mulla on siis ihan itsin kova nälkä, joten katsotaan mitä mä syön. Varmaan ranskalaisia ja suklaata ehkä eniten. Jäätelöä. Okei, me siis herättiin hetki sitten 8:30 Suomen aikaan. Kello on nyt tuon verran Suomen aikaa. Ja me ollaan nyt siis täällä saaristossa. Ja mä laitoin just nää kiharat, nää onnistu oikeastaan niin hyvin. Mun nyt mun pitää venaa ennen kuin mä harjaan ne. Mut joo, nyt me lähdetään aamupalabuffettiin, joten let's go. Okei, me ollaan siis nyt päässyt aamupalalta. Ja mä oon nyt valmistautunut kokonaan. Mä laitoin mun hiukset tolleen hiusklipsille. Ja mua täällä vähän katsomaan. Tää on vähän AK-kuva, mutta ei se haittaa. Mut nyt me ollaan joskus vähän alle tunnin päästä Tukholmassa ja sitten me lähdetään ajaa. Joten joo. Ihan varma. Ja pitää mennä Vie moottori. Siinä on. Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. Okei, moi kaikki. Tää on siis taas seuraava päivä. Tänään me herättiin täältä Borlängestä. Ja tänään me siis vaan käydään tuolla toisessa kaupungissa Falunissa. Ja tälleen. Ja sitten me tuon takaisin tänne hotelliin nukutaan. Ja joo.
Me siis kerättiin käydä tuolla aamupalalla jo. Se oli siis ihan sika hyvä. Mä tykkäsin siis tosi paljon, että siellä on jääkahvia, joten plussaa. Mut nyt on aika get ready with me, so. Mulla siis on jo skincare ja ripsarit, mut nyt tehdään mun beissi. Kuten saattaa näkyä, niin mun iho ei ole ihan tykännyt siitä, mitä mä syön, tai sit siitä, että mä teen joka päivä full face of makeup, joten tänään mä teen vielä ja sit huomenna kun on matkustuspäivä, niin mä yritän vähän laittaa chillimmin meikkiä. Me siis lähdetään, se kaupunki minne me lähdetään on siis Falun. Me lähdetään siellä sellaiseen kaivokseen, joten toi tulee tosi interesting. Sitten me varmaan shoppaillaan jotain tälleen. Juu. Nopea fit check. Siis vielä mulla on nää aurinkolasit, sit mulla on tää Define Jacket, perusmusta toppi. Ja sit mulla on tällaiset mustat flared urheiluhousut, joten mä oon so ready for the day. Okei, tässä on tää matkamuisti, mikä ostin tällaisen fake needle, joten unboxataan tää. Se oli ruotsalaiskaupassa, niin se oli vähän pelottavaa, mutta ei se mitään. Kato! Tää on siis ihan sika ihana. Kattokaa. Oh my god. Tää on niin kiva. Tää on niinku slimea, mut ilman että tää sotkee. Ai että. Hyvä päivällä minä, ai että. Tänään on siis matkustuspäivä Osloon ja me siis herättiin jo aika kauan aikaa sitten ja kello on siis nyt noin 11 ja me nyt lähdetään kohti Osloa. Päivän outfit on valkoinen toppi ja tällainen hame. Me ollaan nyt Norjassa, me tultiin just ton rajan yli. Ja tää matka on ollut niin pitkä, meillä on vielä 135 kilsaa jäljellä, joten katsotaan miten minä selviän. Moi, mä oon siis vihdoin päässyt tänne hotellille. Toi matka oli pitkä ja raskas, siis oikeesti. Tämä oli kai pisin niinku automatka, minkä me joudutaan ajaa, mutta nimenomaan tänne hotellille pääsy oli sit oma ongelmansa, koska ton parkkijutun löytäminen oli ihan sikavaikea, tai se niinku pääseminen. Koska siinä oli sellainen katu, josta ei saanut ajaa, mutta sit meidän navigaattori niinku halusi ajaa siitä. Mutta me selvittiin tänne. Mä oon siis täällä tässä ikkunan ja verhon välissä, koska tässä mulla on niinku oma rauha kuvata. Ja joo, täällä on ihan hullut näkymät, koska me ollaan ihan keskustassa. Joo. Musta tuntuu, että me ei tehdä kauheasti mitään ihmeellistä tänään. Et me käydään ehkä ruokakaupassa oikein iltapalaa ja siinä se. Mut joo, en mä kyllä oikeastaan jaksaisi tehdä mitään ihmeellistä. Mut mä latasin pari sellaista etsivä peliä, niin mä haluan pelaa niitä tänä iltana vielä. Joten joo. Hei, nyt on siis 23.7. ja kello on siis vähän yli 10. Me ollaan siis kohta lähdössä sellaiselle
kävelyreitillä kävelee, joten mä nyt laitan nopeeta mun Define Jacketin vielä päälle. Ja siis mä en oo tänään kuvannut kauheasti, enkä mä eilenkään kuvannut niin paljon, koska mulla menee tää aika vaan siinä, että me niinku hengataan. Ja me shoppailtiin vaan koko päivä tuolla kaupungilla eilen, niin ei ollut niinku niin paljon kuvattavaa. Mut nyt tänään mä yritän kuvailla vähän. Okei, nopea fit check. Mä siis laitan mun hiukset tällaiselle perusletille. Ja siis mulla on tää mun vanha Define Jacket, tällainen, en mä tiedä mikä väri tää on. Siis mulla on mun pinkki Team Placing toppi. Ei näy vitsi. Ja mun uudet ja mun uudet tällaiset Lulun shortsit. Nää on oikeesti niin söpöt. Ei matchaa ihan täydellisesti, mut legit cute outfit. Mä oon siis nyt täällä metsässä. Mä mentiin jo yhdeltä näköalapaikan ohi. Siinä on aika hyvät näkymät. Ja nyt me siis on kävelee jonnekin paikkaan. Nyt me syödään meidän eväät, kävelään takas. Mä hämäsin, kun siinä auto oli kuulla. Mä katson. Tänään on siis perjantai. Mä en taaskaan kuvannut tänä aamuna mitään, mutta tänään meillä lähtee matka Oslosta. Mä muistan tän Örebroon. Mutta nyt me siis aloitettiin tää meidän matka. Ja joo. Car get ready with me. Ja 2 viikkoa. Onko se joku? Niin ja sitten... Me ollaan siis nyt laivalla. Kello on 16.04. Me kerättiin siis käydä vielä siellä Mall of Scandinaviassa. Se oli aika nice. Ja meillä on nyt se aikaisempi buffettivuoro, niin meillä on vielä joku 45 minuuttia, että meidän buffetti alkaa, että joo. Nyt onnistui niin hyvin äsken tuolla autossa, kun mä tein ne ennen shoppailua. Me kerättiin käydä Pull & Bearissä, Berskassa, Sephorassa, Nikeissa ja käytiin hakemaan jäätelöt Ikeasta. Ja Uniqlossa ja sitten vielä... En mä muista enää, mistä me käytiin. Mut joo, Lindillä. Muistais vielä mitään keretään. Moi kaikki, siis me ollaan nyt vieläkin täällä laivalla. Me siis just saavutaan tähän niinku Suomen saaristotype. Mennäänpäs. Et me just niinku saavuttiin tähän, että alkaa näkyä nyt näitä niinku saaria ja tällaisia luotoja, mitä nää onkaan. No joo. Me siis käytiin aamupalalla tuolla Tavolaatassa ja käytiin sen jälkeen hakea tuolta mun piirustuskilpailun, värityskilpailun. Mä siis myös voitin taas. Se mun värityskuva on jossain tuolla kaukana. Mut jos mä muistan, niin mä voin laittaa tähän kuvan. Ja siis mä sain niinku palkinnoksi tällaiset sukat. Nää on maailman söpöimmät sukat, eikö tää värikin on niin söpö. Mä oon siis tehnyt jo mun ripset, mut mun pitää tehdä vielä mun skincare. Mä en usko, että mä meikkaan mun ihoa tai teen mun base. Mut mä nyt ainakin teen mun skincarein. Siis mulla on kohta mun konfirmaatio. Ja mä haluan, että mun iho on täydellisessä kunnossa siellä. Ja ennen sitä mulla on treenileiri. Niin mun pitää oikeesti log-innaa sielläkin tähän mun ihonhoitoon, koska mä en oikeesti halua, että mulla tulee jotain random finneja sinne konfirmaatioon. Mä oon niin innoissaan, kun me tullaan tänään, tai me ollaan kohta kotona, niin mä teen teille haulin varmaan heti ehkä. No melkein heti, koska mä ostin aika paljon kaikkea kivaa juttua. Niin mä oon niin innoissaan. Mä pääsin näyttämään teille, mitä kaikkea mä ostin. Nyt mun skincare on done.
Tuo on niinku Kalasataman torni, ja tuossa on toi Kruununvuoren silta. Tai oliko se Kruununvuoren varmaan? Tuolla on Kalasataman talo. Mitä ihmettä? Under